No niin, se olisi Muvex tässä taas terve ja tervetuloa tämän videon pariin. Tämä on 360 asteen puintivideo ja tässä videossa me puimme kuminaa. Ja sinä voit vapaasti väännellä kameran asentoa mihin sen ikinä haluatkaan. Noin, siitä pyyhitään tuulilasia. Voi kun siihen tulikin paskaa. Ei ollutkaan hyvä pyyhkiä. Voi persereikä. Okei, ensimmäisenä asiana videolla minä menenkin pyyhkimään näköjään tuulilasia. Anteeksi, ettei tule pahoinvointia, mutta mä pyyhin vähän myös siitä. Koska siinä on kaikista kriittisin tälle videolle. Ja sitten mä nostan teidät takaisin ja nyt en liikuta sitä, koska tosta voi tulla katsojalle matkapahoinvointia. Hyppään mikrofonin kanssa ja näin. Äänetkin pitäisi olla niinku 3D-äänet. Pyyhitään nyt tostakin nopea, kun kerran aloitettiin. Kun kerran aloitettiin ja tuosta. Ja sitten täältä sinne. Ja te kuulette niinku äänillä niinku samat kuin mitä minä kuulen. Tää voi näyttää kyllä ihan hauskalta 360 asteen. Ja minkä takia mä teen tän 360 asteen videon? No joo, vaihtelu virkistää. Mutta saatte kiittää Samua eli Klaas 898. Hän toivoi, että tekisin 360 asteen videon. niin. Joo, mulla ei oo kauhean häävi toi 360 asteen kamera. Toi kamerahan on Insta360 kamera, eikä se merkki sinänsä ole huono. Mutta tuon nimi on One R. Ja se on niinku ensimmäisiä noita tuon generaation kameroita ja se ei oo valitettavasti en saa HDR-videoa sillä ja silleen, mutta siitä nyt ihan OK-kuvan saa. OK-kuvan saa kuitenkin. Käännetään samalla tätä peiliä muuten. Mä oon miettinyt, että sais olla enemmän varmaan noin. Ja sitten mä täältä hiipeilen. Meillä on säiliö aivan täynnä. Siitä on näköjään palannut tuosta se säiliövalo. Tosta laitan tonne nopea tästä tonne ja mä pikkasen pyyhin noita säiliön luukkuja tästä välistä. Mä joudun tässä hiipeillä. Kun nyt kerran aloitettiin puhdistukset, niin puhdistetaan nyt. Oppa. Sitten kunnolla. Toivottavasti ääni on kuitenkin yhä ok. Vähän kiipeilen tänne katollekin. Säiliön luukku. Näin. Mä tarkistan vielä, että tallentaahan tänään ääntä kyllä. Ja pahoittelut. Mä vähän testailen. Tehdään taas tääkin varmaan leikkaamattomana. Tai sitten mä leikkaan muun muassa tämänkin pois. Mutta en nähnyt sitä valoa, siitä on palannut se lamppu siitä täällä on kuminaa. Olle sitä vähän vielä mahtunut, ettei tähän onneksi mitään oo sinänsä käynyt. Näkee säiliöönkin paremmin. Mä en tiedä, pystyttekö te nähdä säiliöön, mutta nuon ja sitten mun pitää tulla täältä alhaan ilman, että putuan maahan asti. Oppa! Voi mulla
täs porrasta tuohon. Noin. No joo, olikin vähän isompi operaatio kuin ajattelinkaan alun perin, mutta sitten laitetaan tyhjöä sitten päälle. Sieltä tulee täys satsi, laitetaan puolille kierroksille. Oho. Puolille kierroksilla meillä on vähän yli puoli tankkia tavaraa säiliössä. Ja säädöt tosiaan, puintisäädöt. Meillä on se pienempi siemenseula siellä, eli onko se nyt 5. 5-10 on se säädettävä seula. Ja puhaltimen asento on 2, eli aika ylös. Puhaltimen luukku on vähän auki. Puintikelan nopeus 850, puhallin 650 ja puintiväli noin 13. Puintinopeus 3-4. Sellaisilla seteillä mennään ja silleen, tuli siinä kuuma. Mulla on täällä kaiken maailman evästä ja sillä lailla, että on pullavan minipullia ja on Taffelin sipsiä ja on Fatserin välipalakeksiä ja siihen tuloa iso kasa, mutta joo, täällä tuli tää keltainen valo. Se olikin eilen palo tosi kirkkaana, niin se ei enää palannut. Tuolla oli tuo hälytysvalo siitä palo, mutta kun nämä johdot oli tähän niin kuin tiellä, niin mä en nähnyt. Ties saisinko mä niitä siitä mitenkään pois paremmin erestä. No niin, siellä alkaa säiliö olemaan tyhjä. Tiputetaan kierrokset ja uimakone päälle ja kierroksia kone. Tuli muka kuuma tuossa pihalla. Mut joo, kyllä on mukava tämä hydro tosiaan puira, ei voi muuta sanoa. Nyt on komia, kun nuo peilikki on noin puhtaat ja ihan ok asennus, ainakin jos mä istun täällä takana. Ja automaattiohjaus on muuten iskus pois lukien, se on vähän, mulla on yhä mä en oo säätänyt sitä, että sen mukaan niin pöytä on paljon kauempana kuin kun se onkaan, mutta muuten oikein hyvä. Onko pakko pyöriä tuon pöydän? Kyllä se paljon paremmin syö tuonne kitahan tavaraa, kun siinä pyörii tuo kaatokela ja tuo rumpu ja terä liikkuu ja menee pyörittää kaikki siinä vaiheessa sitten. No kelahan siellä kyllä pyörii, mutta tuo mikä tässä kopin alla, kolakuljetin kun sen nimi nyt on, niin että sekin sitten siellä liikkuu ja touhaaloo. Niin puintinopeus tällä hetkellä 3,6. Ja tämän mukaan, jos me koko ajan puitaan näin päin pois, niin 1,25 hehtaaria tunnissa, mutta se on varmaan noin hehtaari tunnissa todellinen niin kuin tätä vauhtia. Jos otetaan, no tyhjöitähän tässä ei ole paljon, mutta otetaan no päistehommat huomioon ja sellaiset, niin noin hehtaari tunnissa meillä on tehokkuus. Tää on 2,7 hehtaarin lohko. Sitten meillä on tämän jälkeen vielä tuo yksi 4 hehtaarin lohkolta tuosta vierestä tuli eilen puin sen siitä kuminaan, niin tuli yksi tollanen täysinäinen tollanen sininen kärry, että tätä tavaraa tulee nyt paljon enemmän kuin viime vuonna. Ja tässä kohtaa oli ihan kamala. On toskin nytkin vähän tuota ohraketta, mutta viime vuonna se oli ihan kamala. Että ei nyt oo pahakaan. Nyt ei oo pahakaan, käännytään tuohon. Täällä on kyllä smoothia tällä hydrolla. Ei voi muuta sanoa. Pois ei enää vaihtaa sit kyllä, kun
mä kerkesin jo ennäs tottumaan tosiaan siihen mekaaniseen. Ja mä muistan, kun moni on sitä niinku kommentoinut, että etkö ennemmin puisi sillä tuolla hydrolla, kun meillä on nyt 2 hydroa ja naapuri muuten puikin tuolla toisella hydrolla, se on se 4.5, niin hyvin samat koneethan nämä nyt on sillä lailla, koska näissä on sama pöytä käytännössä ja meinaa huplata, se joskus tekee tuon, mä en ole varma. Mutta tosi harvoin se nyt enää on tuota tehnyt. Sattuu jotenkin, jos tuota tulee, niin se yleensä tulee tälleen, kun jos on vähän huonompi, harvempi kasvusto ja sitten on vielä näitä ruiskutusjälkiä, että vähentää niin vieläkin entisestään tuota määrää, kuinka paljon sitä hitahan tulee, niin silloin se usein tekee sitten tuollaista tuplaamista. Mut joo, me ollaan tällä jaurilla kuminaa tosiaan puimassa ja satoa tulee paljon enemmän kuin viime vuonna, että nyt sieltä melkein kaikki loput on tullut. Tää on näistä nyt varmaan semmonen, missä olisi eniten tuolla tulos uusia, mutta ei niitä silti ole paljon. Toki ei ole nyt tullut käytyä vielä tuolla niin sanotusti rinnan puolella katsomassa, että mikä siellä on niin kuin tilanne, mutta näin. Tarkahan tänne on ajettu tänä vuonna ja sitten eli tapatettu täältä noita heinämäisiä kasveja, eli noita juolavehniä, mitkä on niin kuin isosti oikeastaan aika isosti miinusta antaa sitten noista niin kuin taloudellisesti nämä kuljetetaan karaveille, niin heillä on kova työ ne sieltä lajitella, niin jos on juolavehnää, niin ne on ruiskutettu pois. Ja sitten öljypitoisuudestahan tässä maksetaan, eli pitäisi mahdollisimman hellästi kuivata ja mahdollisimman hellästi sillä lailla käsitellä, että ei olisi aivan kauheaa rallia, että öljypitoisuus kärsii kaiketi aika herkästi sellaisesta mekaanisesta hankauksesta, niin tavallaan mahdollisimman hellästi tätä kasvia kuuluu niin kuin käsitellä. Tässä saa noin sellaisen 80 aaria, jos eikö ole saa 100 aaria on hehtaari. Mielestäni se oli niin. 80, jos se on näin, niin no 0,8 hehtaaria joka tapauksessa noin saa puitua ehkä niin kuin tähän säiliöhön, että tulee aivan täyteen. Ja tässä on se isompi säiliö, tai no vissiin tuossa toisessa 2045 on saman kokoinen säiliö. Siinä on aika tosi rajut varusteet tuossa toisessa 2045, mikä meillä on, kun sehän on vähän niin kuin tää 2065, tai tämä on niin kuin se, että tästä on pienennetty noita systeemiä. Pois lukien tässä on niin kuin rajummat nuo etuaksilat ja niin etunavat ja on tehnyt niin kuin sillai vähän parempaa ja näissä on sillä lailla erona. Mä en oikein tiedä mitä eroa, tai siis miten varsinaisesti vaikuttaa, kun tässä on 5 noita kohlinta. Niin kuin, että mitä se konkreettisesti tavallaan eroaa. Päästäänkö kääntymään tästä, ettei torvi ota. Vaihdetaan kameran paikkaa jostain vaiheessa ehkä tuonne torven nokkaan. Joo, ei mitään. Ne on vähän tommosia oksia vaan. Tiedostin tilanteen, joten ei hätiä mitään. Suoristetaan tästä automaattihojauksella tätä vähän ja kuinka joo, ei tähän niinku jää, mutta tää tulee kapenemahan ja ei se mitään, siihen jää, tohon jää 3 tuohon, 3 edes takaisin tuohon kohtaan ja Mut joo, kauan aikaa saa puida säiliöön, että jos iskäkin olisi vaikka täällä pellolla, niin muuten vähän vielä pienentää pöydän lasku ja noston niin kuin nopeutta, niin ei tarvitse niin painella, voi niin kuin pidemmän aikaa pitää pohjassa, niin se voi olla paremmin monin puolin. Pöydän laskun ja noston kanssa harvemmin on niinku oikeesti niinku kiire sillä hetkellä. Niin kuin tässäkin näkee, kun tuossa vähän niinku meinas kuplata, niin oli tavaraa tuli kitusikin sen verran vähän laittaa tästä tuota, ettei lyödä tuohon latohon. Sen mä oon sillä vanhalla 4-viitosella kerran tehnyt virheen, että mä oon tuon torven lyönyt latohon. Ja torvi pidetään auki sen takia, että kun isken tällainen
vaatimus tai toive, että ei se niin varittaisi siemeniä, kun se laitetaan kiinni tuo torvi, niin se on niinku tasa-asempana, kun nyt se vähän nousee tonne kuitenkin. Vaikka ei paljon, mutta sen verran kuitenkin, että se ei niin pirota siemeniä sieltä. Ja etenkin kun tää on niin kallisarvoista tää kuminan siemen ja tätä ei haluttaisi niin paljon kasvavan niin kuin ensi vuonnakin, että tätä koitetaan varistaa mahdollisimman vähän peltoon, niin kun tää on tarkoitus lopettaa ja kumina on herkästi semmonen, että se jää niin kuin rikkakasviksi tavallaansa, niin me halutaan päästä nytten niin kuin tältä erää tästä erohon tältä pellolta. Hyvää se on jo tänne tehnyt, niin optimi olisi toki, ettei varistettaisi kovinkaan paljon. Joistain tapauksissahan me halutaan varistaa, koska se on hyvä kerääjä kautta välikasvi, että se tulee uudestaan vihreäksi. Ja täällähän siis on jo, mutta kun nämä kuminat, jos mitä nyt varistetaan, niin nämähän kasvaa vasta ensi vuonna mahdollisesti. Niin. Me ei niitä kauheasti haluttaisi. Mutta kivasti meillä täällä menee ja tämä pelto oli näistä, jos ei huonoin, niin toiseksi huonoin ainakin viime vuonna ja nyt tää on, no ei paras, mutta ei tosiaankaan. Tässä on muuten aika hyvinkin vihreää tuolla alla. Tässä on niinku sellainen kohta, mikä on niinku vasta 3. vuodelle näköjään tulisi niinku ehkä se kaikista parasta, mutta kun ei sekään ole niin iso alue tällä pellolla, että, ja näistä meidän kuminoista, että suurin osa on jo sillä lailla, että ei enää 3. kaudelle, ja en mä tiedä kannattaako tänne niin kuin vähän jättää, että eikö me laiteta kaikki rukiille vaan sillä lailla suoraan. Näin mä niin kuin näkisin, että se voisi olla järkevää. Mutta joo, hyvin täysiä säiliöitä mä oon nyt ottanut. Pelto kantaa nyt hyvin. Tietysti kun on tarkoitus jäädä, niin kun, muutenkaan ei saisi oikein tiivistymiä jättää, mutta nyt etenkin kun me jätetään niin suorakylvöhön, niin me ei haluta niin niin pellon niin pintakerrostakaan sillä lailla, kun suorakylvössähän huonosti pystyy niin kun tasoittamaan peltoa niin kuin mitenkään. Tietysti kasvit ja se kasvimassa ja se kaikki, niin kun se tulee jäämään, se pintakerros tulee kuokkaammaksi tai semmoiseksi niin kun elävämpää materiaa jää enemmän siihen pintaan kuin suorakylvetään, niin tietysti se niin kuin auttaa siihen tasaisuuteen ja sillä lailla varmaan teoriassa, tää nyt on ihan vaan, tää on vähän mutua, mutta joka tapauksessa me halutaan suorakylvässä vielä vähemmän tietysti niin kuin aiheuttaa semmoisia, että siellä on kamalasti hokin jälkiä, jotka epätasoittaa sun muuta sillä lailla. Mutta että suorakylvässä pitää vielä enemmän ottaa kun huomioon tuo, että me ei märkään peltoon mennä niin kuin missään vaiheessa niin kuin ajelemaan. No korkeita on se ruiskutus, eikä nyt oikein mielellään sitäkään, mutta kun ne nyt on sen verran harvemmassa ne ruiskutuspurat ja yleensä niin kuin sillä samassa kohtaa, mutta ei sekään nyt optimitilanne tietenkään ole. Mutta puintia voi yleensä hyvinkin lykätä siihen niin kuin ennen optimiin aikaan ja sillä lailla, ettei se tulisi olemaan ongelma. Mut joo, keltainen hälytyspalo syystä tai toisesta ei tosiaan rokannut, että jännä. Mä sitten koko ajan niinku, mulla ei ollut auki tuota, että mä olisin nähnyt niin hyvin tuonne ylös. Joo, tässä mä ajoin vähän ja mä rupesin katsomaan tuonne säiliöön, että piru näkyy muuten tuossa luukulla tuota. Luukulla näkyy kumina, että jaa, piru piti heti, että ei samperi, että onkohan siellä jo tyyliin tukosta, että sitten mä katsoin, että no toimiiko se valo, ei toimi, mutta tuossa paloi noita niinku hälytysvalo tavallaan, kun tuossa on vielä niinku toisenlainen valo sinne, niin se palo, että tuosta on joko palannut se lamppu, no sehän palo niinku yli kirkkaasti, siihen ledi pitäisi joka tapauksessa laittaa. Yksi vaihtoehto on tavallaan sulakin mennyt siitä, mutta joka tapauksessa siihen vaihtaisi ledin, niin täytyy tutkia asiaa muutenkin, niin sen voi sen sulakkeen katsoa sitten kun on ledin laittanut, että alkoiko homma rokkaan. Mutta nyt kun itse sen tiedostaa, niin tälleen oikein pitää yrittää muistutella itseään, että
se on sitten sillä lailla, että kun tätä kuminaa tosiaan kun niin me saadaan aivan tässä niin paljon ja kauan, että ei se oikein muista, mitä se niin kuin tyhjääminen edes on. Että niin. Semmonen. Tällä hetkellä vointinopeus on meillä tasan 4. Tässä on vähän huonompaa kasvustoa, niin siinä voi ajella vähän lujempaa. Ja tosiaan pöytää nostaa ja laskee tässä vähän puidessa ja samoin kaatokelaa nostaa ja laskee vähän niin kuin sen kasvuston mukaan, että kuinka hyvä, minkälainen kasvusto meillä niin kuin on täällä. niin. Hetkinen. Joo, tuohon jäi mulla tuollaista. No ei siinä mitään. Täältä näin. Saadaan tavallaan vähän suoristettua tätäkin. Täällä on niinku tässä huonoimmassa kohtaakin, niin tää on selvästikin parantunut tää pelto. Tää on ollut niin kuiva ja sellainen huono, täällä ei oo kasvanut yhtään mitään. Jotenkin tosi savinen, niin me saadaan näillä, no muun muassa erikoiskasveillakin ja monipuolisella, tuolla meni joku rusakko, niin parannetaan peltoa, ja kun me ei muokata, niin sekin parantaa peltoa vähän niin kuin sen takia, että siinä se mikrobitoiminta on niinku parempaa, on niinku terveempää, me ei häiritä luontoa. Mut siinä pitää ottaa semmonen asia huomioon, että joka tapauksessa sun pitää järkeviä kasveja käyttää, viljellä mahdollisimman monipuolisesti, käyttää mahdollisimman vähän kaikkia synteettisiä aineita, mitkä ei luontoon kuulu, kuten vaikka nyt erilaiset apulannat ja monet kasvinsuojeluaineet, niin nehän ei ole niinku biologisia. Niin pitäisi ottaa tällaisia asioita huomioon. Ei mekään olla niistä kokonaan poistumassa, me ei ole siirtymässä luomuhun, ainakaan nyt sanotaanko, voi sanoa suoraan, että siirtyminen ei tule tapahtumaan aika varmasti ainakaan 5 vuoteen, jos tulee tapahtumaan siis. Se on täysin mahdollista, että se tulee tapahtumaan tässä niin kuin jossain vaiheessa, mutta se, että ainakaan 5 vuoteen se varmaan ei tule tapahtumaan se luomuhun siirtyminen, että se on aika saletisti näin, mutta joo. Koskaan ei saa sanoa, että ei koskaan, niin sen takia en tosiaan sano niin. Ja sillä mutta se rajoittaa silti tätä mun suunnitelmaa aika paljon, tai pitäisi ostaa vielä laite tai 2, jos meinataan luopua kokonaan kasvinsuojeluaineista. Ja ne laitteet olisi Crimper Roller, eli tällainen, millä sitten lopetetaan erilaisia kerääjäkasveja. Ja sitten toinen, että ehkä meillä kuitenkin pitäisi sitten, jos täysin luomuna ja näin päin pois, niin varalta pitäisi olla ainakin sellainen kone, millä voidaan lopettaa kasvustoa leikkaamalla ne juuret täysin. Mun mielestä se meidän kultivaattori on turhan raju muokkaamaan. Tarkoitus ei ole muokata, vaan leikata vaan ne juuret. Esim. Sky Agriculturella on sellainen muokkari kuitenkin, sen nimi niin kuin tavallaan on, kuin Scalper, joka siis se on vähän niin kuin pienet hanhenjalat, mutta se ei niin kuin kummemmin nosta maata, mustaa maata kovin paljon, mutta se leikkaa ne niin kuin juuret poikki. Niin pystyy sillä sitten niin kuin lopettamaan kasvustoa luonnonmukaisesti, mutta luomu vaatii silti enemmän kikkailua, ja alkuun me ei voida vaan niinku täysin lopettaa vaikka apulannan käyttöä tai näin. No tavallaan joo, jos jollain saadaan niinku, mutta kun se apulantakin on kasville vähän sellainen niinku huume, että sitä ei voi niinku lopettaa, jos se kerralla niinku, mekin on nähty kun on vaikka nollaruutua meidän pellolla, kun ne on hyvä tehdä vähän tällaisia erilaisia kokeiluja pellolla. Jos täysin ei laita apulantaa ollenkaan, niin voi kamala minkälainen se kasvusto on. Niin toki se tarvii sitten muutenkin jo vähän pikkasen jonkinnäköistä korvaajaa. No muun muassa käyttää tosiaan erilaisia kasveja hyödyksi. Typensitoja kasveja, typpiympättyjä kautta bakteeriympättyjä typensitoja kasveja. Ja muutenkin niin kuin järkevää sillä lailla, että saa sinne sitä biomassaa ja koitetaan ottaa pellolta mahdollisimman vähän niin kuin kerätään niin kuin mitään pois tavallaan. Ja välillä vähän niin kuin olisi hyvä ehkä pitää jopa sellaista välivuotta, ettei sieltä edes otettaisiin niin kuin mitään, vaan niin kuin viherlannoitusnurmi, eli
sen nimikin sanoo, se on vähän niinku vihreää paskaa. Se on vähän niinku kasvipaskaa, jos näin voi sanoa. Eli lannoitetaan peltoa sillä, mitä siinä pellossa kasvaa. Sellaista pystyy tehdä ja tapoja on monia. Joo, kuinka kauan me on kuvattu muuten? Saanko mä katsottua siitä? Anteeksi, kun tolleen hiplaamaan. Kello 25, terve vaan. Ja tykkään tosiaan erikoisista viljelykasveista. Ja näin ollen, kun näistä kasveista on puhuttu, niin on erilaisia viljelykasveja, on ihan jumalattomasti, mitä sä pystyt käyttämään erilaisina saneerauskasvustoina, viherlannoitusnurmina, kerääjäkasveina. Siis maailmassa ja se kuinka edes mitä niinku Suomessakin jo kasvatetaan tosi paljon, mutta sitä tietoa on niinku yllättävän vähän niinku sitten lopuksi kuitenkaan jaetaan. Että niiden erilaisia hyötyjä ja kaikkia tällaista, sinimaalaisen paalujuuria ja tai niinku rajoja tollasia juuria ja niinku kasvien tekemää muokkausta. Ja kasvitkin muokkaavat maata silleen hyvällä tavalla. Aiheuttaa niinku lieroille, että lieroilla, eli noilla madoilla on niinku paremmin kulkureittejä ja vedellä on paremmin kulkureittejä, eli veden läpäisykyky paranee. Ravinteet ei niinku huuhtoudu, koska kasvi ottaa ne niinku takas sieltä käyttöhön, mitä tässä niinku tuloo ja ynnä muuta niinku näitä kasvijätteitä ja on monia hyötyjä ja täytyy osata nähdä, vaikka siemenkulut kasvaa, niin sä pystyt niiden siemenkuluja kasvattamalla laskemaan valtavasti kaikkia muita kuluja, mitkä on paljon isompia. Polttoainekulut pienenee. Toki sä mahdollisesti joudut kylvämään vaikka 2 kertaan, että sä saat kaikki, ja vaikka puinnin jälkeen mahdollisesti kylvämään. Kylvökone on semmonen, tai erilaiset kylvämenetelmät, mihinkä kannattaa panostaa ja senkin takia me mietitään erittäin tarkkaan, mikä se kylvökone tulee olemaan ja luultavasti toi viskatullu pitää kyllä ehkä päivittää luultavasti kans, että saadaan tarkempia määriä ja paremmin, mutta täytyy muistaa, että on olemassa urakoitsijoita ja noita urakoitsijoita alueella meillä on aika monia ja on hyviä viskoja ja kaikkia, ettei joka laitettahan ei tarvi itse omistaa, mutta mä en tiedä tästä oikeasti ketään, kellä olisi sellainen suorakylvökone sellaisella vantaistolla, kun me toivottaisiin. Ja kylvö on semmonen prosessi, että siinä nyt ei oikein haluttaisiin joka kylvöille. Joitain kylvöjä voi toki teettää urakoitsijalla oikein hyvinkin, mutta se, että niin mekin teetettäisiin kaikki, niin en mä tiedä. En mä tiedä. Tuntuu ennäs väärältä. Tässä on nyt niin hyvä kasvusta ja mä ajan niin lujaa, että ajetaan vähän hiljempaa. Niin mä en oikein tiedä toisaalta, miten tuo satotappiomittarikin ja kaikkea, mutta ajetaan vähän hiljempaa, niin kun siellä on huomattu sellaista, että jos tuolla Ruumen, tai mikä sen nimi on, kun siellä on valtavasti niinku tavaraa, niin sitten tavallaan se myös yhtä aikaa kuitenkin tarkoittaa, että jos sinne kiertoon menee uudestaansa niinku näitä siemeniä valtavasti, niin me on ajettu niinku turhan lujaa. Että sitä puolta ei kaiketi pitäisi liikaa rajoittaa. Mutta tää on melkein enemmän aihe, mistä mä tiedän niinku sillain vähemmän, niin mä en kauheasti tuohon. Mä tiedän puimurin sielun elämää, mutta sanotaanko, että mä tiedän tuosta silti enemmän tuosta suorakylvöhommasta ja niinku tällaista järkevämmästä viljelystä. Että kun mullekin on sitten kommentoitu, mikä on toki... Joo, tässä meillä tällainen pienimuotoinen ongelma. Eli tässä meillä nyt seuraavana tulee semmonen asia tapahtumaan, että tuossa 30 minuutin kohdalla tai vähän ennen, niin kamera katkaisee itsensä, koska tämäkin on sen verran vanha kamera, niin silloin ei ole sallittu tavallaan, jos ei ole virallisesti videokamera, niin että kuvaa yli 30 minuuttia putkeen, niin se katkaisee klipin ja sitten aloittaa uutta, ja se uusi
oli korruptoitunut tiedosto, mä en saanut sitä korjattua, mutta onneksi mä kuvasin ekstraa, niin mä laitan sen ekstra materiaalin tähän loppuun, ja tää on muutenkin tietysti ehkä enemmän kuunteluun, mutta jos katsot videota, niin saat katsoa vähän eri matskua. Kiitos. Ja anteeksi. täysin sillai paikkaansa pitävä ja näin päin pois, niin on kommentoitu, että mähän en ole siis ensimmäistäkään kertaa ikinä vielä suora kylvänyt, vaikka meilläkin nyt on se Jukkari Proto siellä, mutta pian on niin kuin henkilökohtaista kokemusta. Mutta joo, ei ole ainuttakaan niin kuin kertaa tullut suorakylvettyä, mikä sinänsä aiheuttaa sen, että kun ei ole omakohtaista kokemusta, että mikä mä oon sanomaan neuvomaan kenellekään miten tehdä, mutta mä oon opiskellut asioita, mä oon opiskellut tätä asiaa, kuullut muilta ihmisiltä maailmalta, ihmisiltä, jotka on yli 50 vuotta suorakylvänyt kerääjäkasvien avulla muun muassa ja kaikkia välikasveja ja erilaisin järkevin menetelmin sillä lailla, että heillä se maatalous on oikeasti taloudellisesti kannattavaa nykyäänkin näillä kalliilla tuotantopanoksillakin. Ja itse asiassa oikeastaan moni näistä on siirtynyt jo myös sitten niin kuin luomuun ja on luomussa, mutta se kannattaa niin kuin kuunnella, jos teilläkin on vaikka tavanomainen tila siellä, niin kannattaa kuunnella myös, eikä vaan niin kuin olla kuuntelematta niin vaikka luomuihmisiä. Ja samoin luomun ehkä kannattaa kuunnella jonkin verran myös mitä tavanomaisen tilat tekee ja kuunnella ja ottaa selvää ja sillä lailla niin kun senkin takia mun mielestä on tosi hyvä, että niin kuin minä ja muutkin tekee näitä YouTube-videoita ja jakaa niin kuin meidän niin kuin kokemuksia ja sillä lailla, että pystyy löytämään järkevämpiä, parempia tapoja niin kuin tehdä, kun näkee ja kuulee muilta, miten muut tekee. Niin senkin takia mä haluan jakaa näitä ja mä oon tullut huomattua näistä omista touhuista sillä lailla, että on näitä niin kuin hyvä itsekin katsoa sillä niin kuin jäljestäpäin, että mitkä vaikka säädöt puimurissa pitää olla, kun kuminaa pui, kun tätä maataloutta tehdään, niin vähän näin. Mä voin samalla myöskin neuvoa teitä, että tosiaan Suomitubessa on jo toki paljon myös maatalous tubepuolta ja se on erittäin jees homma, mutta siellä ei ole käytännössä koskaan liikaa. Toisin sanoen mä nyt, en mä tiedä neuvonko mä aloittamaan, mutta niin kuin, mä yritän rohkaista enemmänkin ihmisiä tekemään, että älkää tehkö kullankiilto silmissä, älkää missään nimessä tehkö niin myöskään näyttökertojen tai minkään semmosen yhteistyön tai minkään semmosen, vaan sen takia, että tää on kiva harrastus, tästä voi olla hyötyä monelle, te saatte mahdollisesti hyviä uusia kavereita, tuttavia, te saatte palautetta teidän toiminnasta, miten te mahdollisesti voitte, kannattaa ottaa niin kuin hyvin sillä lailla, toki myös kriittisesti palautteita vastaan, etenkin jos ne tulee vain jonkun nimimerkin takaa tai niin kuin, että jos siellä tulee niin, että toivottavasti se olisi hyvin sillä rakentavaa palautetta eikä ihan vaan niin kuin, sillä niin kuin paskaa ja tälleen, että niin. Siinä on monta hyvää puolta alkaa tehdä videoita. Toki joo, näin niin kuin sesonkin aikaan, niin sillä se vie aikaa ja jos ei ole vaikka automaattio-ohjausta ja sillä lailla, niin se on paljon ns. Raskaampi rupatella sinne kovasti siinä videolle ja silleen, mutta niin paljon säiliöön tavaraa hyvin mahtuu vielä. Voidaan sellainen niin kuin tyhjöstä tyhjöösen. Se on mun mielestä semmonen ihan hyvä väli. Toki tässä se on niin kuminalla se on aika pitkä se väli, mutta eikä täältäkään nyt ihan parhaiten tuu, mutta paljon paremmin kuin viime vuonna tältä pellolta, niin kyllä tää nyt sillä lailla tulee hyvin kuitenkin. Ja vähän jää. Tää on niin kuin tosi hyvä tässä hydrossa tosiaan, kun me voidaan niin nopea vaihtaa suuntaa ja jos tulee niin just jotain takkua pöydällä tai mitä nyt vaan niin kuin nämä ekat kierrokset, niin on paljon nopeampaa. Joo, tässä kun on tää pienempi pöytä, niin tosiaan nuo portaat pitää olla tossa niinku tolleen. Ja sitten kun
edellisen omistajan toimesta, tai en minä tiedä kuka on tölvinyt, mutta niitä on vähän kolaroitu jotenkin noita portaita, että ne on niinku vääntyneenä. Niin. Sitä on niinku suorastaan työlästä siitä säädellä. Onko siihen melkein niinku jäisi, mutta ei aivan. Hyvin täpärällä kuitiin siinä tovin verran. Se varmaan oli automaattiohjaus siinä, kun mä vähän vinosti olin lähtenyt tuolle linjalle, niin korjaus vähän niinku ylikorjannut. On se aika hyvä. Mullahan ei ole kulma-anturia ollenkaan tässäkään puimurissa, ei ole asennettu. Elikkä, no puimurissa sitä vähemmän tarvii, koska me etenkin kun automaattioita käytetään, niin lähinnä puidaan kuitenkin suoraan. Niin kuin nyt ajetaan A-linjaa tai AB-linjaa suoraan AB-linjaa, niin tässä on muuten tosi pitkä ja raju kasvusto ja hidastetaan vähän vauhtia, niin. Tosiaan nostetaan pöytää ja nostokelaa tai mikä tuo on kaatokela. Silläkin on monta nimiä, eri nimillä tunnetaan. Mutta on tihiä ja pitkä kasvusto. On hyvä. Kyllä niinku tää kuminakin näyttää niinku missä oikeesti on niinku hyvät kohdat ja missä on niinku huonommat kohdat ja sillä kyllä tää kumina sitä paljastaa kyllä kans hyvin, mutta niitä huonoja kohtiakin paljon parantaa, että se juuri on raju, mikä tällä kuminalla on. Ja se luo sinne just niille lieroillekin käytäviä ja ruokaa sinne. Ja samoin niin kun vedelle reittiä ja sillä lailla. Ja nyt kun tää puidahan, niin tää lopukin niin maasta niin kun kuivahtaa sitten taas nopeammin ja sitten siinä on kuitenkin se, että kun täällä on noita uusia kuminoita tulossa, niin ne pärähtää sieltä pirulluja kasvuun, niin nämä pitää aika nopeasti se kylvää uudestaansa ja sen kylvön jälkeen nämä on tarkoitus sitten ruiskuttaa tätä kuminaa täältä pois. Glyfosaatti ja joku aine, millä saadaan myös noita, en tiedä, saadaan vahviketta sille, että kaikki kuolis. Mä en tiedä, onko se sitten matrikoni. Matrikonistahan kumina ei kans tykkää. Tai niinku, että matrikoniahan käytetään niinku kuminan kylvö- tai perustamisvuonna. Sillä saa monia rikkoja pois. Ja oliko se Phoenix Lentogran. Et ne on niinku hyvin samoja kuin herneelläkin ja oli Goldixia ja mitä näitä on Tukesilta sitten näitä virallisia systeemiä ja touhuja ja kannattaa ehdottomasti käyttää, jos ottaa kuminaa viljelyyn, niin käyttää vähän viljelyneuvojaa siinä sitten ja sellaista. Aina kun johonkin uuteen, niin siitä on hyvä, kun on joitain ihmisiä tai joitain niin kun, keltä saa niin kun neuvoja siihen alkuun, niin ei tarvitse tehdä ihan kaikkia virheitä, mitä vaikka monet on joutunut tehdä, niin ainahan sitä niinku virheitä helposti, kun kuitenkin tulee tehtyä ja kaikkia ihmisiä me vaan ollahan yms ja täälle me ei mahdeta mitään ja sellaista, mutta kun on asioita, minkä voi vaikuttaa ja on asioita, mihin ei voi vaikuttaa. Niin, ja sitten se luo myös muuten sellainen kerääjäkasvien käyttäminen ja suorakylvä ja tommonen, se luo kasveille myös sellaista enemmän niinku resilienssiä kestämään kovaa kuivuutta ja niinku kovia sateita, että kun saadaan sitä veden läpäisykykyä, niin se luo sellaista niinku resilienttiä, miten se nyt on suomeksi, se niinku huoltovarmuutta, no ei sekään nyt ole oikea, mutta vähän sellaista. Niin. Siellä säiliö se on aika perusti on tavaraa. No tämä puidaan tästä oikein, ei ihan mahu kyllä kaikki tältä pelolta tähän säiliöhän. Tuossa on niinku kerran edestakaisin ja sitten vielä toisesta, sieltä toisesta päästä se ajaa tonne. No sen verran, niin 2 kertaa edestakaisin, niinkö me sitten tyhjätä. Sitten se on aika täynnä säiliö, saiko naapuri tuolta kaikki puitua, tuolla 4-5 tuolla. No, vastakkaisen pellon tuossa pystyy ennemmin pui ja sitten ohoria tuossa on toisen meidän kuminapellon naapurissa tuolta
makroja pois päältä ja piti nostaa pöytää, ei laske. Ja käännytään vähän oikean kautta, tai vasemman kautta oikealle, niin ja mä en tässä lisää sen takia, että tässä päihteessä kauheasti niin nopeutta ja näin päin pois, koska tuolla seulastolla, kohlimilla ja näin päin pois, siellä yhä menee tavaraa, niin me ei häiritä niinku sillai fyysisesti tai niinku, fyysisesti tavallaan mekaanisesti sitä niinku puintiprosessia siellä, koska jos me aiheutetaan kauheasti G-voimia tietysti sinne, niin se puiminen kärsii tai sillai tai se muuttuu. Ja näitä puimureita jo on niinku tähän suoraan ajamiseen ja tasaiseen vauhtiin ja semmoseen, niin silloin ne puintikoneet käsittääkseni toimii parhaiten. Ja tietysti siellä olisi optimimäärä, saisi mennä niinku puimakoneeseen koko ajan tavaraa, eikä liian kuivaa eikä liian kostia. Tai en tiedä voiko olla liian kuivaa, mutta liian kostia voi varmasti olla ja sillä lailla, että se pui niinku mahdollisimman hyvin. Tällä kuminalla on niinku tavallaan vaikea saada, niinku, että me ei saada välttämättä esim. Kelalle tarpeeksi tavaraa, tai niinku, että sinne pystyisi syöttämään, me voitaisiin ajaa paljon lujempaa, mutta sitten että kuitenkin seulasto ja kohlimet ja näin päin pois pystyy irrottamaan kaikki niinku jyvät noista kuminoista, niin se on se mikä niinku jarruttaa meillä, että sitä ei mene sinne niinku ruumenien kiertoa ja sinne niin paljon, niin puidaan hiljaisempaa vauhtia. Mutta nyt on videoita, miten puimakone toimii, niin katokaa sieltä. Mä en ole tosiaan ammattilainen siinä mielessä kertomaan täysin, miten puimakone toimii. Myös Myntintila on videollansa puhunut tarkemmin, miten puimuri toimii, että sieltä ennemmin kuin minulta, että mä en nyt sen enempää halua tosiaan siitä sanoa, koska jos on asioita, mitä mä itsekin koen, että mä en oo kauhean hyvä, niin mä ennemmin jättäisin niin kuin kauheasti niin kuin sanomatta. Ja ainahan vaikka mä vaikka luulenkin tietäväni, että mä olen niin kuin oikeassa, niin ei se tarkoita, että on oikea. Se sama siellä, että jos sä niin kuin luulet, että sä tiedät, että asia on justiinsa näin ja näin se on paras, niin se ei silti tarkoita, että asia oikeasti olisi just sillä ja se olisi paras. Mutta joo. Tietysti kaikennäköiset tutkimukset ja kaikki osoittaa asioita sitten enemmän oikeaksi. Ja se, että teidän tilalla tai meidän tilalla joku asia toimii, ei tarkoita, että toimii vaikka jossain muualla. Että tavallaan asiat on sillain, niin kuin, että kuinka ne niin kuin sopii, että ne ei taistele keskenään ne asiat sillä lailla. No esimerkiksi vaikka niin konekalusta, että jos sulla nyt ei ole suorakylväkonetta, eikä ole mahdollisuutta investoida suorakylväkoneeseen, niin ehkä se voi alkaa harrastaa suorakylvyä, ellei tietysti urakoitsijaa käytä ja myy sen vaikka sen oman kylväkoneen ja näin päin pois. On niinku, että ei välttämättä pysty yksinkertaisesti, se ei ole järkevin ratkaisu. Joku, en mä tiedä mikä voisi oikeasti estää suorakylvää, onko sille estettä niin millään maatilalla, että miksei se olisi parempi, mutta ehkä jotain syytä kuitenkin jossain. Se on, sillä pellolla ei ole vielä ikinä viljelty, niin mä tiedän. Se ei suorakylvä. No joo. Mut joka tapauksessa ja sitten on vaan näitä, että ei vaan haluaa pitäytyä siinä samassa vanhassa tavassa. Näin on tehty meidän sukupolvemme ajan, tai niinku meidän, kun tää tila on ollut meidän suvulla, aina on tehty näin ja mä haluan, että aina tehdään näin, niin sitten sillain ei minä mitään. Mä oon niinku pakottamassa ketään siirtymään järkevämpään viljelyyn, mutta mä toivon niinku kaiken puolesta, että ihmiset viljelis mahdollisimman järkevästi sekä tietysti taloudellisesti ja niin kuin luonnonkin puolesta, ja että me ruiskutetaan niitä ötökkäaineita sellaiseen aikaan, että me ei esimerkiksi pölyttäjiä häiritä ja ei tuhota meidän elintärkeää pölyttäjämäärää ja muutenkaan sellaisia niin kuin tärkeitä hyönteisiä, että
että sillä lailla. Että sillä lailla. Joo, siellä alkaa kohta varmaan syttyy tuo täyttöhälytys. Kyllä mä pääsen vielä edes takaisin, otetaan tuo ja tullaan tuolta pois ja mennään sitten Pyhyjöölle. Kai meillä siinä akku riittää siihen asti, niin saadaan oikeinkin pitkä, hyvä 360 video toivottavasti. Tosiaan valitettavasti ei ole HDR ja valitettavasti laatu on sillai mitä on. Se on tavallaan hommalle ei niinku mahda minkään. Niinku että mulla ei oo parempaa kameraa tähän 360 kuvan kuvaamiseen kuin se mitä on. Niin näin. Tuolta noin. Siellä menee tosiaan poimurin sisällä. Täytyy muistaa tavaroita. Ei tehdä äkkipikaisia liikkeitä. Ja nämäkin kun jos tehdään äkkipikainen käännös ja lisää vauhtia nopea, niin siihen tapahtuu vaikka ja mitä siellä puimakoneessa. Niin. Tai puintikoneistossa tavallaan jos lasketaan se koko pitkä systeemi, niin nämähän ei ole mitään maailman yksinkertaisimpia laitteita, mutta ei nyt tykkii mitään maailman monimutkaisimpia,kaan, että eihän nää nyt mitään sillä ei kuitenkaan tähtitiedettä ole. Joo, tässä on taas tosi tiheä kohta. Ja tämä on niinku komia automaattiohjauksessa, että joo, meillä tavallaan on pelivaraa tässä puolella ja toisella niinku joitain senttejä, mutta en mä pystyisi itse jättämään tällä lailla näin niinku ihan mahdotonta. Ja vielä kun aina niinku täysmittaisena ja näin, että on nämä niinku edullisempään automaattiohjauksetkin on kyllä niinku hyviä, että käyttömukavuus ja semmonen, että jos ei ole ikinä automaattiohjausta käyttänyt, niin helposti ne niinku edullisemmat on niinku vaikeampia käyttää, vaikeampia asentaa ja sellaista, mutta ei se tarkoita, että ne on välttämättä huonoja oikeastaan millään tavalla. Tietysti joitain ominaisuuksia voi olla, että ei ole, ja sitten se, että käyttöliittymä ja näin päin pois voi olla sellainen pätkivämpi ja tällaista, mutta oikein päteviä on niin edullisemmankin pään automaattiohjaukset, että jos ei budjetti riitä kalliimpaan, niin niissä kalliimmissaan kannattaa ottaa huomioon noin investointitukiasia, että se voi olla niin sulle edullisempaa, että se tulee maksamaan loppujen lopuksi sulle vähemmän, kun sä ostat sen kalliimman automaattiohjauksen, ja siinä on se sitten investointituki on lujempi tai suurempi tai edes saa sitä tukea, niin loppupeleissä sä joudut mahdollisesti maksamaan siitä vähemmän, että kannattaa puntaroida asioita, että kun se on kuitenkin tuo täsmäviljely yhä on, niin kuin, että sitä niin kuin tuetaan EU-puolelta ja sillä lailla. Ja samoin tietysti just nämä kerääjäkasvitteet, touhut ja systeemit, mutta muistakaa, älkää tehkö asioita, mun mielestä ei kannata tehdä asioita täysin sen mukaan, että mistä saa tukia. Miettikää sitä, että mikä on sille maalle järkevää. Ja tietysti toki taloudellisestikin ja näin päin pois kaikkea, mutta että ei mennä se tällaista tukiraha mielessä, vaan vaikka siellä olisikin kovasti porkkanaa tarjolla, että viljelen näin, niin ei nekään välttämättä ole. On ne lähinnä kyllä, niin kuin, nuo, mistä saa niin kuin, tukia, niin koen, että ne on kyllä lähinnä, niin kuin, ei ne äkkiä tule mieleen, että mikä ei ole hyvä. No on siellä jotain, mitä ei niin kuin, että tyyliin otetaan pois tukia, just jo olkien kulutuksen niin kuin viljapellolta ja jotain tällaisia, niin on asioita toki, mitkä tuntuu, että on hullua, kun niitä ei niin ennen saa tehdä. Ei muuten palaa vielä täyttä löytyy. Tää on aika ylhäällä kuitenkin. Mennään tyhjäämään sitten, kun täältä päästään. Otetaan tästä vaikka vähän pois ja mennään ajamaan tuonne ladon viertä tavallaansa. Pidemmissähän täältä vähän tätä päistettä. Tässä kohtaa nyt kyllä olisi tilaa, mutta tässä tämä väli niin oli vähän vähemmän tilaa. Ei nyt tarvitse silti täysin varoa tuota torvea, mutta kuitenkin tuossa toisissa ei tarvi ottaa, siitä mä oon näköjään jo ottanut, mutta käännytään täällä sitten täältä. Vähän hidastetaan vauhtia, kun käännytään, niin ei vielä
miljoonaa. Se on vähän, voit ajatella tätä asiaa, että sä oot vaikka ruiskuttamassa ja sä käännyt puomiston kanssa. Puimurikin on pitkä, niin kun sä käännyt, niin siellä se peräpää niin menee sillain niin lujempaa. Tai niin kuin sillain, no joo. Niin, ei aja välttämättä siinä kohtaa aivan niin lujaa. Mä ajan nyt vähän yli 4, kun tässä on tällaista harvempaa kasvusta. Näkee hyvin tuonne, että tuolla alla on vihiliää. Niin siellä on heti niinku paremmin tulos vielä seuraavalle vuodelle kasvusta, jos on niinku huonompaa tämän vuoden kasvusta. Tänä vuonna tätä satoa tulee kuitenkin kuminassa sen verran paljon paremmin kuin viime vuonna, että sekin myös ns. Kertoo sen, että alkaa loppuun siemenet maasta ja niitähän pystyy laskemaan, että kuinka paljon sieltä on itänyt ja sillä lailla, että onko mahdollisuutta tulevaan. Ja kyllä täältä nyt varmaan paikkapaikoin tosiaan olisikin, mutta kokonaisuutena on kuitenkin niin vähän, ettei kannata niin kuin yrittää sillä ehkä kuitenkaan enää. Mutta meilläkin on vasta sillä lailla toinen satovuosi ja näin päin pois, että viljelyneuvoja Rönnqvistin Matiasta tässä nyt on muutenkin koitettu paljon kuunnella ja luottakaa tällaisiin, jotka oikeasti on paljon kokemusta erinäisistä asioista, vaikka on nyt maataloudesta, niin naapuri sieltä lopettaa siltä erää vissiin puintia ja syömään sun muuta. Ai että mullakin on kaikkea evästä ja kaikkea, niin mäkin voin sitten kun on automaattiohjaaja, niin tossa vielä syödäkin hyvin, mutta tehdään tästä vielä tyhjöitä, 3. tyhjöä tältä peltoa. Meillä on nyt puita 2,4 hehtaaria, niin itse asiassa mähän on ihan pikkasen otin tästä muuten eilenkin. 2,2 hehtaaria, kohan mä olisin tästä puinut. 3 täyttä säiliöä, 2065 säiliöä, minkä kokoinen säiliö tässä nyt niin vakiona on. En mä usko, että tässä on isompi, mutta voi tässä ollakin. On tässä niin se on korkea säiliö, onpa suono paperit. Laitetaan maatumaan tuon. Paperi on hyvinkin semmoista maatuvaa kyllä. Se ei oo mitään roskaamista, etenkään tänne pellolle, kun täällä on muutenkin tämmöistä kasvijätettä, että hyvin maatuu. Se on eri asia, jos johonkin tehtäisiin johonkin asfaltille tai jossain kaupungilla tai jollain, älkää siellä sillä ei ottako mallia, kun tää pitää niinku järkevästi, samoin kuin joku niinku banaanikuoret ja sillä lailla. Siellä lähdettiin viljakuorman kanssa massikalla tuhdit lähti liikkeelle, komiaan. 3 kärryä, kun hän on puinut ja minä on 3 tyhjöä, mutta se on vähän eri määriä tuloa tätä tavaraa, toki aivan täysiä säiliöitä mä oonkin puinut. Mutta nyt kiitoksia kovasti kun olet katsonut tämän videon ja koska siinä on akku loppu. Oi viru. No joo. Kiitoksia kun olet katsonut. Moikka moi, moro.